Okei. Okay. Mitäs musiikkia tää on? Onks tässä käynyt jotain bändejä lavalla? Mikä? Yes, like. Joo. Wow! Jazz Lags. Siis Jetlags. Mikä se? Okei. Missä se kävi? Ai se kävi tuli. Se kävi jossain. Vittu miten hieno letti sulla. Mulla ei ikinä kasvaisi tollasta. Toi vittu tulee mun päällevi kohdalle. Sori, mulla kasvaa tuonne tornitosta, missä sulla ei kasva mitään. Mulla pakenee tästä Ohimalta lähtee. Okei, olla miehillä lähtee. Pakenee Ohimalta ja päällevi tulee kova vauhti ja helvetin hienoa. Sitten tommonen tulee. Moro, minä olen Tintti. Mulla kasvaa pystyyn. Suoraan eturiseen. Okei. Ei se haittaa. Kateellinen vaan. Naiset tykkää miehistä ja miesten niinku ammateista. Mikä voisi olla naisessa semmonen ihana ammatti? Poliis, yllätys. Nythän tulee ohjelmakin teille, se on melkein pornoa tästä. Siellä ne menee eikä tiedä mistään mitään. Mitä? Joo. Refissi. Nyt sun äiti lähti tuossa takaa pois. Musta poliisi. Ei siinä mitään. Tää on ihan hyvä. Mitä? Vitsi, tää on hieno. Mä odotinkin, että koska nää alkaa nää huutelut. Miten joku huusi? Mä kuullut sitä. Metal. Tää on niin hienoa vittu. Kysyy eturivistä naiselta, että mikä olisi ihania ammatti miehelle. Takarivistä kun mies silleen vittu. Metallimies! Tolla lailla tullaan ulos kaapista herra. Vai on se tyyli? Ei mitään pientä, että aletaan ostamaan omituisia vaatteita pikkuhiljaa, vaan tolleen live-keikaloitu. Metallimies! Semmonen panee hyvin perseeseen. On kunnon otteet. Anteeksi. Anteeksi, jos joku homot loukkaantuu, ei pitäisi loukkaantua. Mulla ei ole mitään vastaan homoja. Mielestäni olkaa just sellaisia kaikki ihmiset, kun olette just täydellisiä, just sellaisia kuin olette. Olkaa ylpeitä siitä, just niinku kaikki yksilöt, lesbot, homot. Onko yhtään muuten homoja, kun lähetit? Muutamia löytyy. Se on hienoa. Lesboja? Ai siellä on. Silloin kun nainen viittaa, niin se antaa pienen vinkin, mutta ei. Okay. Ei, mä sanon, ei mulla mitään vastaan kaikkea, se on niinku hieno homma. Siellä on! Wow! Terve! Hienoa. Samanlainen tilanne kävi, mä olin Studio Pasilassa Helsingin kaupunginteatterilla. Ja kävi ihan sama tilanne sillä lailla. Ei mulla ollut tarkoitus, eikä mulla ole mitään vastaan, eikä mun mielestä on ihan hieno homma. Eikä sit 3,5 nouseva katsomaan ja vahingossa kysyn sille samaa. Stand-upista tulee tämmönen, tiedätkö, että ei tää ole niin kirjoitettu, tää ainakin tää mun materiaali välillä. Niin, tiedätkö, toinen puoli aivoista on silleen, sano toi ääni. Ja sit toinen puoli koittaa silleen, ei. Niin sit mä kysyin, että onko lesboja eturivissä oli. Mä olin siinä vierekkäin silleen, wow, mä menin itse ihan puihin, kun olin silleen, täällä, wow. Eikä siinä mitään. Mut en osannut kysyä mitään. Mä menin itse ihan puihin, mä tiedän mitä. Mä olin, että okei, 3,5 ihmistä, ja sit mä olin silleen, niin kuin toinen puoli aivoista silleen, ja sit yhtäkkiä vaan silleen, tulitteko rekalla? Ei mitään. Mutta hekin nauroi siellä ja kaikki nauroi. Se meni HK:sti. Ne oli itse asiassa, tuli vielä keikan jälkeen, sit juteltiin siitä, että miltä tuntuu nukkua pää alaspäin. Niin tää meni niin monella tavoin. Sama Kouvolan tyyppi tuossa.
Hieno aamu. Ja sitten näitä sisustusohjelmia on nykyään todella paljon, eikö kiva? Oletteko kattonut? Näkyykö Inkeroissa? Anjala Inkeroinen Kouvola. Vittu, että Kouvolasta tuli yhtäkkiä iso. Yhtäkkiä Kotka, missä on? Onko joku Kotkasta? Aha, rannikon. Oi, tulitteko veneellä oikein? Näin, otetaan se silleen niin. Jokea pitkin. Onko Kotkassa suomenruotsalaiset? On. Onko? Miten ne siitä niin Loviisasta? Sieltähän ne tulee. Heissan täältä tullaan. Metsän siimeksestä vulle tulla. Mun sukunimi on Heettari, että mä tiedän mitä. Mut mä en oikeesti suomenruotsalainen. Mä en tiedä mitä on tapahtunut jossain vaiheessa. Suomenruotsa on hieno. Sehän on hieno. Ajattele kaksikielisyys. Sehän on rikkaus. On se hieno. Mietin ihan sama minä päivänä vaan. Kyllä, mä voin suomeksi puhua. Mä en tiedä. Yksi asia, mistä me ollaan kaikki kateellisia. Jossain sisimmässä jokainen suomalainen kateellinen suomenruotsalaisille siitä, että niillä on niin hyvät ruoka- ja juomalauvat. Oikeesti, onhan sen pitää aina jossain rapujuhlissa, miettikää se, aina jossain vaiheessa joku suomenruotsalainen. Skieduffelullen drigaroffelullen driba Guffelullen drigarullen boffelullen dri Midaguffelullen drigarullen boffelullen. Ja kaikki suomalaiset silleen, vittu koska juodaan, kauan tässä menee. Pahimmat ottaa vittu sieltä oma.